Heipä hei, tervetuloa YouTube-kanavalleni. Tällä kertaa katsastellaan rakkauselämän viestejä. Minun nimeni on Sini Sieppi, olen ammattinoitaja ja alkemisti ja tosiaan katsoin tuolta semmoisen mielenkiintoisen jutun, että sattuu olemaan nyt 26.8. tuo Mars-Venus-yhtymä ja sehän voi tietää rakkaudellisia uutisia nyt sitten, niin ajattelin, että mikä onkaan parhain hetki nyt sitten katsoa rakkauselämään, kun juuri tänään, niin täältä nyt sitten nostelen kortteja rakkauselämään ja jollekulle erityisesti tulee täältä viesti, kollektiivinen viesti, mutta tosiaan ei välttämättä päde kaikkien henkkohtilanteeseen. Katsotaan, mitä täältä lähtee tulemaan. Yhden sadan kolkeman rakkauden valon kanavana tänään välittää ne viestikortit, energiat, jotka on korkeimmaksi parhaaksi. Ota ihana katsoja näistä viesteistä ne, jotka sydämessä resonoi. Pitäen mielessä, että tämä on tämmöinen yleisluontoinen tulkinta. Jos sinä haluat henkilökohtaista tulkintaa, haluat tietää esimerkiksi, että mitä syksy tuo tullessa rakkausasioissa, niin muistutan, että minulla on vielä tulkintatarjous voimassa edelleen. Tarot katsaus syksyyn 44 €. Saat videolinkkinä tulkinnan sähköpostiisi ja sen kesto on noin 20 minuuttia. Eli videomuotoinen henkilökohtainen tulkinta tähän syksyyn 24 sinulle. Voit tilata tuosta alalaatikosta tilauslomakkeella tai laittamalla minulle sähköpostia sinisieppi@blueangeltarot.com. Täällä on nytten lanttien kahdeksikko, eli joo, minä saan viestiä nyt kyllä, todennäköisesti täältä tuleva viesti nyt koskee niitä ihmisiä, jotka ette ole parisuhteessa, eli sinkuille eritoten tämä viesti, koska näyttää siltä, että niinku sulla on olisi niinku paljon enemmän mahdollisuuksia rakkauden alueella kuin mitä sinä niinku edes ymmärrätkään. Joitakin sinkkuja siellä voi rajoittaa ne omat luottamuksen puutteet ja ajatukset siitä, mikä on mahdollista ja mikä ei. Sinä voit siellä miettiä kenties, että kun ei ole niitä kiinnostavia ihmisiä, naisia, miehiä, kenestä nyt ootkaan sitten kiinnostunut, mutta sä voit ajatella, tai sitten sä voit, että sulla voi olla liian matalat standardit, että koetat tyytyä nyt liian vähän, koska et usko, että semmoista sinulle sopivaa kumppania on olemassa. Ja tietystikin tämä voi koskea myöskin parisuhteessa oleviakin, että esimerkiksi, että ei ole oikein tyytyväinen omaan suhteeseen, mutta uskoo, että ei mitään parempaakaan, ei saa parempaakaan tai ei uskalla lähteä, koska pelkää sitä yksin jäämistä. Mutta joku tämmöinen tilanne, missä sulla pitäisi nyt uskaltaa avartaa näkemystäsi sen suhteen, mikä on mahdollista ja mikä ei, ja vaikka visualisoida sitä ja miettiä valmiiksi, että mikä se unelma, minkälainen se unelmakumppanisi sitten olisi. No täällä tulee kuolemakortti, niin se on vahva viesti siitä, että jotakin NS päättyy, joten voi hyvinkin olla, että niin kuin joku tämmöinen suhteesi on
päättyy joka tapauksessa. Vaikutat sinä siihen tai et. Se voi olla semmoinenkin tilanne, että esimerkiksi sinä et uskalla lähteä jostakin suhteesta, koska et niin kun ajattelette, että ei ole mitään muutakaan, mutta sitten niin kun tapahtuukin kumppanin toimesta tämä ero. Mutta kuolema on vahva päätös jollekin asialle ja semmoinen uudistumisen energia, joten sinkuille tämä tuo semmoisen viestin, että niin kun sinulla on lakattava haikailemasta jonkun niin kuin entisen perään tai niin kuin täytyy kokonaisuudessaan uudistaa ajattelua ja niin kuin sulkea ns. Tämmöinen vanha sykli, jossa olet tietyn tyyppistä epäsopivaa niin kuin, jonkinlainen tämmöinen kaava nyt sitten, mikä täytyy murtaa ikään kuin, täytyy tuoda päätökseen. Voi olla, että se päättyykin nyt tässä sitten joku tämmöinen epäonnen kaava, epäonnen tilanne, mikä aikaisemmin sulle on tuonut murhetta rakkauselämässä. Tämä voi olla myöskin menetyksen pelko, kuoleman pelko, kaikki pelkoa lopulta kuoleman pelkoa, niin sanotaan, niin menetyksen pelko voi olla se, mikä nousee. Ja täällä voi olla, että joku hyvin vahvastikin käsittelee nyt näitä menetyksiin liittyviä pelkojaan tänä aikana, kun on tämä muutoksen ja henkisen heräämisen aika, niin kun pelkää sitä niin kun yksinäisyyttä, yksin jäämistä, menetyksiä, kuolemaa, tämmöisiä raskaita asioita käsittelee elämässään. Ja ehkä voi myöskin havaita siellä, että tämä liittyy jotenkin omaan menneisyyteen. Katsotaan, mitä täällä tulee joo, joku tämmöinen este, mikä sulla aikaisemmin on ollut siellä, niin se on nyt poistumassa. Eli sinulla on ollut joku tämmöinen lukko, joo. Tämähän nyt voi olla myöskin, että sinä olet työstänyt jotakin tämmöistä tunnelukkoasi. Minä mainitsin sen menetyksen pelon tai tämmöisen hyvä ylätyksi tulemisen tunnelukon, että se on aikaisemmin voinut saada sinut kiinnostumaan tämmöistä epäsopivista ihmisistä, jotka tarjoavat sinulle vaan sitä samaa mallia, sitä ylkäämistä, mutta että sinä olet työstänyt nyt kenties näitä asioita siihen malliin, että sä olisit valmis avautumaan nyt jollekin muullekin, koska tuo este on tässä poistumassa. Ja se voi olla myöskin sitä, että alat päästä yli, jos sinulla on taustalla joku tuommoinen paha ero, tilanne esimerkiksi, niin sinä alat päästä yli siitä erotilanteesta vihdoinkin, niin sen myötä avautuu sulle uusia mahdollisuuksia. Ja sen myötä avautuu myöskin se, että sinä ikään kuin viestität tuommoista vihreätä valoa mahdollisille kumppaniehdokkaille, sillä aikaisemmin se valo on ollut niin kuin punainen. Sinä et ole ollut valmis. Sä et ole ollut valmis. Ja niinhän se on, että jos meillä on valmiita, niin ketään ei tule. Ja se voi olla semmoinen niin kuin ylipääseminen jostakin tilanteesta. Joillakin on ollut ihan niin kuin tämmöistä tosi raskasta prosessia siellä, kun täällä on savukortti, ihan tämmöinen niin kuin elämänmuutos, että on mennyt kaikki mullin mallin uusiksi. Ihan tämmöistä sielun mustan yön tyyppistä energiaa välitty, että siellä on niin kuin noussut tosi paljon. Sä oot ollut tosi rankassa prosessissa ja siihen on liittynyt henkilökohtaisia menetyksiä.
Mutta kaiken tämän tarkoituksena on ollut valmistaa sinua nyt johonkin uuteen ja niin valmistaa sinua siihen tekemään se elämänmuutos, minkä se vaatii, että sinä voit uudenlaisesta energiasta käsiin nyt kutsua jotain uudenlaista elämää, kun puhuin täällä niin siitä semmoisen kaavan murtamisesta ja rikkomisesta, niin vaan sen kautta, että sinussa itsessäsi tapahtuu muutos, niin voit vetää puoleesi uudenlaista energiaa. Tuolla on tämmöinen punainen lippu, NS, punainen kangas, mitä se löyhyttelee tuossa, savumerkkejä lähettelee sieltä, joo, mulla tulee just siitä vahvistus se, että siellä on oltu NS niin kuin varattu. Valo on ollut varattua näyttänyt ja voi myös olla, että sulla on joku päättynyt suhde johonkin tämmöiseen varattuun henkilöön tai oot ihastunut aikaisemmin varattuihin henkilöihin tai etäisiin henkilöihin johtuen tästä hylätyksi tulemisen lukosta. Mutta nyt täällä on sinulla elämänmuutosenergiat ja sekoitellaan vähän tuota pakkaa. Katsotaan, mitä täältä tulevaisuus tuo rakkauselämän osalta tullessaan. Joo, siellä on niinku monillakin semmosia tosi vahvoja NS. Sanotaan, ne voi olla lapsuuden, mutta myös niinku jostakin syvemmältä olevia tämmöisiä traumoja, pelkoja, mitä ei olla mahdollisesti aikaisemmin käsitelty, mikä on seurannut noihin ihmisparisuhteisiin ja tehnyt niistä monimutkaisia, mutta koska nämä asiat nousee tietoisuuteen tämän puhdistuksen kautta, niin se on siinä mielessä hyvä asia, että se mahdollistaa myöskin uudenlaisen lopputuleman. Monenlaisia pelkoja liittyy nyt tähän näihin tunneasioihin ja rakkauselämään sinulla, jolle tämä viesti on tarkoitettu, niin tämä viesti ehkä resonoi, jos sinä tunnistat itsesi, että sä oot käynyt rankkoja asioita läpi, sulla on niitä tunnelukkoja, traumoja, pelkoja sydämen asioissa, jotka on niinku pitänyt sinua jopa niinku lamaantuneessa jumitilanteessa, et ole kyennyt toimimaan ja et ole tästä syystä myöskään niinku löytänyt semmoista sopivaa. Tai ehkä olet ollut ihan niin kuin kykenemätön mihinkään suhteisiin siitä johtuen, mutta täällä nyt näyttää, että niin kuin nyt tässä työstetään, on työstetty jo, mutta työstetään edelleen se, mä tiedänkö ihmiset aina, että mä oon käsitellyt nämä, tai sitten luulee, että on käsi, minähän on käsit, minähän on näitä. Miksi uudestaan tuli tämmöinen? Minä olen käynyt tämän asian jo läpi, mutta kun ei se mene sillä tavalla, että me vaan lyhyen aikaa jotakin käsitellään, että that's it, se on sitten niin kuin äkkiä voidaan kiirehtiä nyt uudenlaiseen lopputulemaan, vaan tämä prosessi voi olla tosi pitkä, vuosia kestävä, niin kuin yleensäkin on, vaikka tämmöiset terapiat, niin nehän kestää vuosikausia, että eihän sitä pääse, jos meillä on vuosikausia kestänyt joku tämmöinen traumaattinen tilanne, vaikka lapsuuteemme liittyen, niin ei me nyt yhdessä viikonlopussa siitä parannuta, vaan se vaatii niin kuin pitkäjänteisyyttä. Mutta että se tekee, tiedostaa sen, että mikä se on se minun, mitä ne on ne mun rajoittavat tarinat, uskomukset liittyen rakkauteen. Täällä nimittäin näyttää, että monillakin ja erityisesti sinulla, jolle tämä viesti on tarkoitettu, niin sinua rajoittaa kaikkein eniten se, ne omat riittämättömyyden tunteesi ja itsetuntoon liittyvät asiat, koska miekat ysi monestikin kertoo semmoisista niin kuin
rajoittavista uskomuksista, että ei minusta ja ei kukaan minua tai rakasta tai jotakin muuta tämmöistä niin kuin itsesääli ajatuksia, jotka eivät ole todellisuutta edustavia laisinkaan, mutta sinä kohtaat nämä pelkosi ja mitä sä pelkäätkään, yksinäisyyttä, yleensäkin ihmiset pelkää yksin jäämistä, yksinäisyyttä, niitä vaikeita tunteita, joita he joutuvat kohtaamaan yksinäisyyden kautta. Joo, tämä ei varmastikaan ole monillekaan, jotka ei tykkää tämmöisistä näkemyksistä, että pitäisi jotakin itsekin tehdä niin kuin oma hyvinvointinsa eteen, että odotetaan vaan sitä pelastajaa nyt tulemaan prinssiä ratsulla sieltä, niin ei välttämättä miellytä tämä tulkinta nyt sitten, mutta niille, jotka haluaa jäädä prinssiä odottelemaan ja välttyä näiden ikävien asioiden käsittelemiseltä ja kohtaamiselta, niin voi ehkä hyvä olla sitten tässä vaiheessa hyvä vaihtaa kanavaa sitten, koska tämä ei ole sulle tämä viesti tarkoitettu. No siellä on lanttien 3 sitten, niin tämä niinku näyttää sitä, että niiden osalta taas, jotka on tehneet sitä työtä, niin laittanut energiaa niin kuin myöskin oman yrityksen kautta liikkeelle ja nimenomaan niin kuin kehittäneet itseään, kun se on tyypillistä, että monestikin ajatellaan, että no se on sen toisen vika tai miksi nuo kumppanit on vääränlaisia tai nuo ihmiset on vääränlaisia, mutta jos onkin lähtenyt lähestymään tätä tilannetta siltä kannalta, että minkä minussa täytyy muuttua, koska se on ei se ole sitä, että sinä olisit viallinen millään tavalla liian huono, vaan vika on niissä ajatuksissa. Ja se on myös yksi yleinen virhe, mitä ihmiset tekee monestikin tässä, että manifestoinnissakin, että yritetään muuttaa niitä ulkoisia asioita tai sinä yrität muuttaa, kohentaa vaikka omaa ulkonäköäsi tai muuttaa jotenkin omaa persoonaa, itseä. Yrität muuttaa, niin kuin, että sä kelpaisit, olisit riittävän hyvä, kun se juttu ei ole siinä, että pitäisi muuttaa niitä ulkoisia asioita, tai sitten vastaavasti koittaa muuttaa toista ihmistä, tai koittaa kontrolloida olosuhteita, etsiä väkisin, jahdata ulkomaailmasta sitä, mitä haluaa, kun se ratkaisun avain piilee niissä omissa ajatuksissa, että niitä sulla täytyy muuttaa, että mihin sinä uskot, koska ei semmoiset ajatukset, joihin sinä et usko, niin ei niillä ole mitään merkitystä, että ei niitä tarvitse edes muuttaa, mutta että semmoiset ajatukset, johon sinä uskot, niin niistä tulee sun todellisuutta. Ja sitä se monillekin on ollut, kun pyhä puu tulee, se on niin kuin tommoinen kärsimyksen kautta tapahtuva kasvu, evoluutio. Monillakin on tosiaan siellä sitä haastetta ollut ja eritoten näissä rakkaussuhteissa. Ja tämä on nyt semmoisen perusuhrautujan energiaa, eli sinä oot uhrannut itsesi toisten eteen. Todennäköisesti kärsit jonkinlaisista miellyttämisen tarpeista ja tämmöisistä, mitkä kans liittyy noihin hylätyksi tulemisen pelkoihin ja muihin traumoihin ja riittämättömyyden tunteisiin. Että sinä oot kokenut tarpeelliseksi miellyttää ja uhrautua liikaa. Ja tämä on tämä kaava, mikä täällä nyt täytyy murtaa uudenlaisen lopputuleman saavuttamiseksi. Sauvat 3 käänteisenä siellä on, että niin kuin joku
elämän vaihe elämässäsi on tullut jo päätökseen aikaisemmin. Nyt täytyy tästä lähtien niin kuin toimia uudella tavalla, ajatella uudella tavalla, valita uudella tavalla. Ei valita enää niitä varattuja. Ja kiinnittää huomiota myöskin, jos vaikka siellä on ollut semmoinen, kiinnittää huomiota noihin punaisiin lippuihin. Fyysinen kemia, vetovoima ei tarkoita, vaikka olisi kuin intensiivinen, että kannattaa mennä siihen suuntaan, koska monesti se on se traumakemiakin, mikä luo semmoista intensiteettiä. Niin. Ja sulla on voinut olla joku tämmöinen tilanne sun menneisyydessä, missä siellä on ollut niitä punaisia lippuja, toinen ei ole ollut vaikka tunnetasolla läsnä tai on kärsinyt jonkinlaisista riippuvuuksista tai ollut muita naisia, miehiä, niin se on ollut punainen lippu, minkä sä oot vaan sivuuttanut, sä oot mennyt syöksyen sen kemian vuoksi juurikin ja sitten luonut sen hylkäämistilanteen sitten uudestaan. Nyt sulla täytyy kohottaa standardeja, ei enää, ja päättää itse, että niin tietoisesti, että et enää lähde tällaisiin tilanteisiin, käsitellä, kohdata omat kipusi, päättää työstää niitä ja valita toisin. Ja sitä kautta tämä tilanne energia tässä muuntuu, pyhä puu tosiaan, evoluution kasvun. Elämä on tarjonnut sinulle kasvua, sinä tiedät näiden menneen tilaisuuksien vuoksi sen, että sinä tiedät sen, että paremmin nyt, että mitä sinä haluat ja mitä et halua. Kuukortti tunne-elämässä vähän niin kuin tämmöistä haasteenpoikasta. Toiveena olisi löytää tuommoinen niin kuin täyttymys. Niin kuin, täällä on maljat kymppi. Kaipuu löytää romanttinen täyttymys, jota ei ole löydetty vielä. Sen sijaan on rakkauselämä tarjonnut tämmöisiä haasteita, jotka on näyttänyt jotakin tämmöistä perhedynamiikkaa siellä. Eli niin kun on peilannut vaan sitä menneisyyttä tähän mennessä nämä rakkaussuhteesi todennäköisesti. Siellä on ollut haasteita, mutta niiden haasteiden tarkoituksena on nyt sitten parantaa tämä alkuperäinen ongelma, minkä juuret todennäköisesti on siellä lapsuudessa menneisyydessä. Ja kun sinä sen hiffaat, niin sinä pystyt tämän kääntää tämän tilanteen nyt päälaelleen, ja tässä voi olla kyllä semmoinen käännekohta nyt sitten meneillään, että sanoisin näin, että kun tulee tuomio, niin tämä voi olla tämä, milloin nyt katsotkin tätä viestiä, tämä voi tulla sinulle tämä viesti, vaikka katsoisit tämän joskus myöhemmin, mutta nyt kun minä kuvaan, niin ollaan tässä syksyn kynnyksellä Mars-Venus-energioissa, niin tämä näyttää, että tämä voi edustaa semmoista käännekohtaa sun rakkauselämässä tämä syksy. Lääkepyörä kertoo niin kuin parantumisesta, toipumisesta niin juuri. Kaiken sen, mitä on tapahtunut, on ollut tarkoitus auttaa sinua niin kuin toipumaan, parantumaan näistä menneisyyden ongelmista, saavuttamaan uudestaan semmoinen tasapainon tila, mistä voit kutsua elämääsi tasapainoisia ihmissuhteita. Ja tämä edustaa nyt semmoista positiivista käännettä tilanteeseen. Ja sinulle tulee vielä vahvistus, että sulle on tullut mahdolliseksi löytää nyt
tyydyttävä, täydentävä ihmissuhde. Päästä kriisin jälkeen balanssiin, sillä on tosissaan ollut joku kriisi. Ja eritoten tämä kortti puhuu nyt sitten niinku rakkauden, niinku ystävyyden kehittymisestä rakkaudeksi. Eli sinulle tulee vielä tämmöinen täydentävä, älä menetä uskoasi rakkauteen, oli mitä tahansa sun elämässä tapahtunut. Sulle tulee vielä tämmöinen täydentävä, tasapainoinen parisuhde. Edellyttäen, että oot käynyt nämä omat asiasi läpi, niin monille se tulee nyt tämmöisen, niin tämmöisessä NS-kypsemmässä vaiheessa elämää, kun on kasvanut henkisesti riittävästi, niin mahdollistuu myöskin tämmöinen ihan erilainen henkinen yhteys, mikä perustuu ystävyydelle ja kumppanuudelle ja sinun kannat, eli tässä tulee semmoinen käänne, eli missä et etsi enää sitä hetken huumaa intensiteettiä, vaan todellista ystävyyttä, kumppanuutta, semmoista niin kuin aikuisempaa versiota rakkaudesta. Ja kun ystävyys kehittyy rakkaudeksi, niin siinä menee tietystikin paljon aikaa, ettei ole enää, se on sitä traumadynamiikkaa, että pitää äkkiä nyt päästä johonkin lopputulemaan, vaan niin kuin parantuminen. Sitten se kertoo sulle, milloin sinä olet toipunut, parantunut riittävästi, kun sinä olet valmis etenemään maltillisesti, eikä sulla ole enää kiire mihinkään näissä rakkauselämäsi asioissa. Tarkkaile kortti kertoo tietoisuudesta, eli nimenomaan sinulle tämä viesti, jolla resonoi tuo aikaisempi, sinä olet tullut henkisessä kehityksessäsi siihen vaiheeseen, että sinä kykenet tarkkailemaan niin kuin omia ajatusmalleja ja niin kuin sinä et elä enää sillä semmoisessa reaktiivisessa tilassa, vaan oot saanut etäisyyttä omiin ajatuksiin ja mielen tarinoihin. Kykenet kuuntelemaan, olemaan läsnä niin itselle kuin toisellekin osapuolelle. Ja jos se ei sinulla vielä onnistu, niin tämä kuuntele ja tarkkaile voi olla merkki siitä, että näitä kannattaa kehittää, näitä puolia itsessään. Ja opeta kortti kertoo, että sinulle voi olla niin kuin kertynyt elämän viisautta ihan jaettavaksi asti ja myöskin tämmöinen pyhä kumppanuus, tietoinen ihmissuhde voi olla sitä opettamista ja oppimista ja kenties se voi olla sinun toiveesikin, mutta mulla tulee mieleen tästä, että tämä on juurikin sitä, että miten ne menneisyyden ihmissuhteet on opettaneet sinulle itsestäsi monia asioita. Ja niin kuin tulee semmoinen viisaus, että sulla on niin kuin viisautta sen elämän kokemuksesi myötä. Ja saan täältä uuden rakkauden viestin. Tulee uusi rakkaus nyt niille, jotka kenties uutta rakkautta odottavatkin, niin täällä on vahvistus siitä, että uusi rakkaus sulle tulee mahdollisuuksia nyt. Rakkauteen ja henkiseen kasvuun vielä tuon rakkauden kautta. Eli kenties se juurikin on, että se kumppani on semmoinen opettaja ja sinä olet kumppanisi opettaja. Tämmöistä henkistä suhdetta, tämä tulee mahdolliseksi sen kautta, kun molemmat osapuolet ovat henkisesti riittävän kasvaneita ja valmiita siihen ja jotta näin on voinut tapahtua, niin siellä on täytynyt käydä läpi noita haasteellisiakin rakkauselämän juttuja monilla, joten tiedä se, että mitkään sun kokemuksesi eivät ole menneet hukkaan ja näin on juuri täytynyt tapahtua, jotta sinä olisit se, kuka olet tänään ja kykenisit tähän uuteen suhteeseen sitten
parhaalla mahdollisella tavalla ja olisit valmis tälle uudelle rakkaudelle. Tämmöinen viesti täältä tuli. Mä katson vielä tämän kanavan jäsenille bonusviestit tähän näin, niin kanavan perusjäsenet ja VIP-jäsenet näette hetken päästä bonusviestit vielä rakkauselämään. Ja tosiaan, jos haluat liittyä tämän kanavan jäseneksi, paina siitä liity napista, niin siitä näet nämä eri jäsenyysvaihtoehdot. Kannatusjäsenyydellä voit tukea työtäni ja perusjäsenyydellä ja VIP-jäsenyydellä näet nämä kaikki bonustulkinnat ja VIP-jäsenyydellä voit vielä osallistua viikoittaisiin live-lähetyksiin, joissa joka toinen viikko katsotaan kortteja ja joka toinen viikko kanavoidaan energiaparannusta. Oikein ihanaa päivänjatkoa sinne kaikille. Hei hei!